Tuolla näkee jo muutama pilkkiä. Pitkät olis nätti lähti ajaa jäälle, rossipyörä. Näinköhän täällä olis jossain jäärata. Sulla kun on tää jäärata? Juu. Se on tommosen Opelin laittaa. Onks takaveto? On. Ajat se sille? Onks se piikit? Ei juu. Tsekkaahan toi obeliski. Siinä on näköjään toi vissi poliisien vanha Opeli, kun siinä on kalteritkin taas takaikkunoissa. Niin se on hyvä saa rosvoja sit sinne. Niin. Mut huomataan, että siinä on tommonen pien MX-ramppi tehty. Oho. Tuo kaukana. Mietin, miten tää rattaa menee? Vaan menee tuonne, kun rataa menee. Joo. Onks sun rasvoitua kyys? Omega 3 rasvahappo. Jokainen tietää, mainoksista tuttu. Kuorma. Mitä sanot, jäätyykö naama? Jäätyy. Ai jäätyy? Annetaan vöitte huutaa, ei nyt lyhyen vöitä päälle. Jos tippuu jäihin, niin sentään jotkut selvii. Vakuutusyhtiö nimittäin ei korvaa tätä settiä. Vanha jäärata-keisari tietää, että vielä laitetaan täältä takaa kiinni. Mietikö olisi joku 740 kartana Volvo? Ai että olisi hyvä vetää. Ihan sikaa hyvä, ne on ihan unelmaksi. No 940. 940 olisi ihan sikaa hyvä. Tää on tämmöstä aika hidasta luisua. Pitäis Mercedekseen ruveta piikit alle. Vaihdetaanko autoja? Ei. Miten sinulla antaa vähän rajoitin? Tässä on niin harjateräksestä tehty tämmöset kalterit tähän. Jännä, ettei surrilankaa kuitenkaan vee. Kyllä me sanoin, että se ottaa betonivaluu siinä. Mut saa olla aika hyvää semmoista liimabetonia oikeestaan. Se, että se vämähtää kans tohon, ettei se valaha alas. Valumiehille terveisiin. No niin, sit lähdetään makkarapaisto paikalle. Janne, haluatko ottaa tän? Täällä on meidän makkara juomat, niin. Mitä nää tekee täällä? Ha? Mitä? Se on ihan pohjasta kiinni.
omega 3 rasvahappoa jaettu pohjasta kiitähän näin. Tää on tämmönen pieni, tämmönen kova, kova lumiini. Se on. Hei! Mihin sä oot lähdössä? Katsotaan, niin se leipäsee kiinni. Sen jälkeen Arto, että tehdään. Ajattelin ottaa tästä ripauksen Goleslaviin kylmänä. Me otin himasta kunnon rautaisen haarukan mukaan ja otetaan testi. Ai että. Ja viimeisen päälle. Mm-hmm. Timua. Tässä kohti, kun ollaan tekemässä nuotioa, niin tämmöistä motorsporttia, kun ollaan harrastaa, niin yleensä hyvä aika kysyä, kun ollaan sytyttää nuotio, että ei kellään sattuisi bensaa ole. Tuo oli sitten ihan vitsi. Moro! Tää on pikkasen outoa pitkästä aikaa. Viimeksi varmaan pari vuotta sitten ajanut kaveri kaksipuolikkaan Honda CRF:n jaardalle. No niin, sieltä tulee rajoitin huutaa peukeot. Pöso ekana, sieltä tullaan. Hienoa takaspoilerilla piikkirenkailla varustettuna. Ja laulaa ykkönen, kakkonen, kolmonen, nelonen. Se vaan sutii. Tämmösenä hetkenä, kun ollaan täällä harrastaa motorsporttia, niin ootko varma? Toi. Tää. Siis sä pikku nakki. Ketä ei varmaan kiinnosta, mutta ajattelin nyt vetää se yhden makkaran.